Musta tuntuu, että ihmiset, jotka on just tullut raskaaksi, niin mä ainakin koen semmoista, että mä en niinku kehtaa kommentoida tai arvailla sitä, ellei ne ole sitä itse tuonut esille. Koska nehän ei välttämättä ole tullut raskaaksi, mutta silleen, että jos joku ihminen, joka normaalisti juo alkoholia, niin sitten se ei otakaan nyt. Kaikki muut juo ja se ei juo. Ja jotain on jo ollut aika pitkään yhdessä. Ja silleen, mutta että... Sama on toi, ei kannata arvata, jos epäilee, että joku on vaihtanut sukupuolta. Tuoksuuko sun pierot sun mielestä hyvältä? Vaihtelevasti. Kyllä niin kuin... Tai siis silleen niin kuin ei ole samalla tavalla miellyttävä niin kuin vaikka joku hyvä shampoo tai deodorantti. Mutta niin kuin mä sanoisin silti, että hyvältä. Mutta yksi, mikä tuohon sotaan kanssa liittyvä tabu mun mielestä on, että, tai mä en tiedä, onko se tabu, ootteko samaa mieltä, että Suomihan oli osan sodasta selkeästi natsien puolella ja me saatiin Natsi-Saksalta ja Hitleriltä tosi paljon avustusta tavaran muodossa ja kaikenlaista apua. Näin mulle opetettiin äänenavaus. Oikeasti? Joo, mä kävin aikuisopistolla. Äänenkäyttökurssilla. Okei. Kyllä se huomaa. Sä oot mun mielestä aika jotenkin, osaat puhua aika sointuvasti ja tällainen. Hyvä. Moi. Tänään meillä on mehukas aihe tabut Suomessa ja kielletyt asiat ylipäätänsä Suomessa. Apua. Tatu, paljon sä painat? Ei tommoista saa mieheltä kysyä. Okay. No se riippuu, mutta siinä nyt itse asiassa joulun jäljiltä veikkaisin, että joku 88 kiloa. Yleisesti tarviin isompia paitoja, sille 2 vuoden välein pitää uusia osapaidoista ainakin. Joo, no on sulla lihaksien myös. Niin. Ari, mikä on sun palkka? Tällä hetkellä 4 000 euroa bruttona kuukaudessa. Okei, sä uskalsit Joo. kertoa. Mielenkiintoista. Ja sitten välillä jotain bonuksia tai lisiä ja kesärahaa, ei kun mitä lomarahaahan kanssa tulee. Joo. Lomalta paluuraha. Niin, mä luulen, että monet ei olisi vastannut tuohon kysymykseen, miksi ihmiset ei tykkää tästä kysymyksestä tai miksi se on tabu. No ehkä Suomessa ei ole tapana kysyä sitä, mitä vaikka Jenkeissä musta tuntuu, että, että se on ihan semmoinen perusasia, mistä heti puhutaan, se vuosipalkka. Se on jotenkin tosi semmoinen luonteva juttu niille sanoa heti, että kuinka paljon ne saa palkkaa. Niin se on kyllä selkeästi tabu Suomessa. Joo. Perinteisesti ainakin Suomessa semmoinen kerskailu omalla menestyksellä ei ole koeta hyväksi asiaksi ja niin kuin se, kellä onni on, se onnen kätkeköön ja niin poispäin. Kaikki tämmöisiä sanontoja on, niin ehkä ne kans sit kuvastaa sitä, että pitää olla nöyrä. Se on intiimi asia. Niin. Se on varmaan siksi, että siitä ei olla puhuttu, niin ei siitä nytkään aleta puhumaan. Mä luulen, että jotkut voi pelätä, että heiltä huijataan rahaa, sit jos muut tietää, että heillä on paljon sitä, mutta en mä tiedä. Niin, se voi vaikuttaa silleen ihmisten välillä koettuun tasa-arvoon. Niin. Että jos toinen tienaa tuplasti enemmän kuin mitä toinen tienaa, niin sitten nähdään, että ahaa, olemmekin eri kasteista, emme kuulu samaan kerhoon. Esimerkiksi, että jos kollega, joka tekee samaa hommaa kuin sä, saakin enemmän palkkaa, niin sitten se voi tuntua epäreilulta. Se on työnantajan etu sitten, että niin. Työnantajan ei tarvitse maksaa molemmille yhtä paljon. Jep. Niin. Kannattaa puhua palkasta. Tatu, aiotko sä hankkia lapsia? En tiedä. Ehkä. Miksi et tiedä? No se riippuu erilaisista asioista. Voi auttaa, jos löytää vaimon. Tai... Kyllä. Minkä takia
Tämä on arka aihe monille. Osaatteko sanoa? No se on varmaan tosi yleisesti niin kuin iso asia ihmisen elämässä, että onko lapsia vai eikö ole. Ja sitten jos sanoo johonkin suuntaan, vaikka että haluaa lapsia, niin se heti luo sellaisen ennakkoasetelman, että okei, hän haluaa lapsia ja sitten jotenkin on niin kuin muiden nähtävillä siinä. Ja tavallaan niin kuin se oma suoritus on sitten kaikkien nähtävillä, että mitenkä hyvin tämä ihminen onnistuu tässä. Ja sitten tavallaan kanssa niin kuin yhteiskunta on epäsuorasti luonut tietynlaisia odotuksia ihmisiä kohtaan. Ainakin perinteisesti nykyään siitä ehkä puhutaan enemmän, mutta niin kuin, että se on se juttu, että lapsia kuuluu hankkia. Vaikka haluaisi kovasti lapsia, mutta sitten syystä tai toisesta ei saa niitä. Ei ole sopivaa kumppania tai jotain muuta estettä on raskaaksi tulemisen tiellä, niin sehän on tosi niin kuin iso juttu sitten sille ihmiselle itselleen ja siinä on sitten todella herkässä tilassa ja jos siitä alkaa sitten kertomaan muille, niin on niin kuin altis kaikenlaisille kommenteille, että jos vaikka joku hyvää tahtoen sanoo jonkun asian jotain, että no kyllä se siitä, niin se saattaa sitten itsestä tuntua vaan pahalta. Että. Ja esimerkiksi semmoinen, että sanoo, että jos niitä lapsia haluaa hankkia, niin ne kannattaa hankkia nuorena, koska kyllä se on sitten tosi rankkaa herätä yöllä vanhempana ja tälleen, niin sitten tämmöiset luo kanssa niin kuin sit paineita. Mulla on yksi vähän tähän liittyvä tabuasia. Musta tuntuu, että ihmiset, jotka on just tullut raskaaksi, niin mä ainakin koen semmoista, että mä en niin kuin kehtaa kommentoida tai arvailla sitä, ellei ne ole sitä itse tuonut esille. Koska nehän ei välttämättä ole tullut raskaaksi, mutta silleen, että jos joku ihminen, joka normaalisti juo alkoholia, niin sitten se ei otakaan nyt. Kaikki muut juo ja se ei juo ja jotain. No on ollut aika pitkään yhdessä ja silleen, mutta että en uskalla kysyä mitään siihen liittyvää. Sama on toi, ei kannata arvata, jos epäilee, että joku on vaihtanut sukupuolta. Jotkut sanoo, että maahanmuutto on asia, josta ei saa puhua tai mitä ei saa kritisoida. Oletteko te samaa mieltä, että tämä on tabu? No on varmasti jossain määrin. Niin, ehkä tuossa aiheessa on varmaan muitakin aiheita, missä silleen on semmoinen vallitseva käsitys, mitä niin kuin on vaikea kritisoida. Ja myös tuntuu, että toikin on asia, josta niin kuin ei mulla ainakaan ole niin hyvät tiedot, että mä voisin varmuudella niin kuin jotenkin tosi syväluotaavasti ottaa kantaa mihinkään. Niin sitten silleen aika tunnepohjalta mennään. Niin musta tuntuu, että ihmiset, tai mulla ainakin on semmoinen olo, että julkisesti tuommoisesta asiasta puhuminen on semmoinen miinakenttä. Ja sitten jos vahingossa sanoo jonkun väärän asian silleen hetken huumassa tai sen enempää ajattelematta, niin sitten saattaa ollakin silleen, että joku kokee tulleensa loukkaantuneeksi siitä ehkä syystä tai sitten ei aina. Tuosta tulee mieleen tämmöiset identiteettipolitiikkaan liittyvät teemat myös. Ja sitäkin voi lähestyä niin monesta eri kulmasta, niin kun joku ajattelee vaikka vaan silleen tosi empaattisesti, että vitsi, kaikkia ihmisiä pitää auttaa ja tehdä kaikkensa jokaisen puolesta ja sitten joku näkee enemmän semmoisen vähän niin kuin vastakkainasettelun, missä kanssa sitten katsotaan helposti rahaa, että näin paljon tämä asia maksaa ja näin paljon tämä asia maksaa ja sitten menee rahaa tähän ja tähän, niin silloinkin kun katsotaan niin eri näkökulmista lähtökohtaisesti, niin en mä tiedä, voiko siinä vaikka niin kuin sitten, jos toinen katsoo vaan niin kuin ihmistä ihmisenä ja toinen sitten ajattelee vaikka niin kuin, että miten tämä vaikuttaa talouteen, niin kun ne näkee asian niin eri tavalla, niin ei ne voi niin kuin sitten välttämättä olla edes samaa mieltä. Niin ja tuossa voi vaikuttaa myös ihmisen uskonto, jos hänen mielestä hänen oma uskonto on ainoa oikea uskonto ja tapa nähdä maailma, niin sitten heitä voi järkyttää se paljon, jos tänne tulee ihmisiä muista kulttuureista, joilla on erilaisia uskontoja. Mutta joo, jotenkin toivoisi, että
me nähtäisiin, että ihmiset on kuitenkin suht samanlaisia kaikkialla monissa asioissa. Sitten tulee myös mieleen, että joissain maissa aivopestään ihmisiä ja myös siellä lietsotaan vihaa jotain tiettyjä ihmisryhmiä kohtaan, mitä meillä on. Mulla on vähän semmoinen olo, että koska mun veljen vaimo on maahanmuuttaja ja niillä on yhteinen lapsi ja sitten mulla on ehkä useampikin kaveri, jotka on maahanmuuttajia, niin sitten, että mä pystyn jotenkin vähän vapaammin puhua näistä asioista, koska mulla on noita siteitä. Onko sulla semmoinen olo myös? Niin, mä oon siis Tatun veli, jos ette tiennyt. Niin ehkä, niin jos mä juttelen jonkun kanssa, joka tietää, että mun vaimo on maahanmuuttaja, niin ehkä se saattaa antaa mulle joskus tietynlaista vapautta, että he ymmärtää, että toi ihminen ei ole ainakaan täysin rasisti, mutta... Seuraava aihe. Joo. Nyt tulee tunteellinen aihe suomalaisille, talvisota. Jotkut on kritisoinut Suomen hallituksen toimia niin kuin toisen maailmansodan aikana ja mä luulen, että tämä on vähän niin kuin tabu, että koska niin moni suomalainen menetti henkensä ja vammautui sodassa, niin mä muistan, kun mä näin jonkun artikkelin, tai mielipidekirjoituksen, jossa sanottiin, että talvisota oli Suomen syytä, ja mä muistan, miten se järkytti mua. Pystytkö sä yhdellä lauseella kertoa, että mistä siinä on kyse? Silloin kun toinen maailmansota alkoi, niin Suomen ja Neuvostoliiton raja meni tosi lähellä Leningradia, eli nykyistä Pietaria, ja mä ymmärrän molempia puolia. Neuvostoliitto siinä tilanteessa koki sen aika pelottavana, että Suomi voisi hyökätä tai Suomen aluetta voitaisiin käyttää laukaisualustana hyökkäykselle Neuvostoliittoon. Neuvostoliitto ehdotti, että Suomi voisi ottaa jotain muita alueita pohjoisemmasta ja Neuvostoliitto saisi ison osan Karjalan kannasta, mutta suomalaiset ei suostuneet tähän, mutta Suomen hallituksessa oli erimielisyyksiä. Jotkut sanoivat, että meidän pitäisi suostua tähän ja jotkut oli eri mieltä, mutta ne, jotka oli eri mieltä, niin voitti. Oli kuitenkin aika vaikea luottaa Neuvostoliittoon, että ne saattoi tehdä saman, mitä Hitler teki. Hitler sanoi, että no me otetaan vain nuo sudettialueet Tšekistä, ja just niillä sudettialueilla oli niitä linnoituksia, samoin kuin näillä alueilla oli ainakin jonkinlaista puolustuksellista arvoa, niin olisi ollut myös aika ongelmallista antaa niitä alueita. Onko se sun pointti, että Suomen toimien kritisoiminen sodan aikana on ollut ainakin, ehkä nykyään vähän vähemmän, mutta ainakin perinteisesti ollut tabu, koska se on aiheuttanut niin paljon kärsimystä ja meidän isovanhempien ja niiden vanhempien sukupolvelle. Ja sitten jos on tämmöinen Venäjän ymmärtäjä, niin sitten ihmiset voi helposti saada semmoisen käsityksen, että sä oot niin kuin Stalin-fani tai Putin-fani. Niin, loppujen lopuksi on aina sen puolustajan päätös, että haluuko ne taistella vastaan myös, että jos Suomi olisi antautunut vaan Neuvostoliitolle, niin ei olisi tullut sotaa ollenkaan. Sehän olisi ollut myös yksi vaihtoehto. Olisi voinut silti tulla sota, vaikka Suomi olisi luovuttanut ne tai vaihtanut alueet. Niin toki, mutta siis, että siitä huolimatta, että sit jos Neuvostoliitto olisi vielä hyökännyt Suomeen, niin Suomi olisi voinut antautua ja omalla päätöksellään välttää sen sodan, jos olisi vaan alistunut. Mutta yksi, mikä tuohon sotaan kanssa liittyvä tabu mun mielestä on, että, tai mä en tiedä, onko se tabu, ootteko samaa mieltä, että Suomihan oli osan sodasta selkeästi natsien puolella ja me saatiin Natsi-Saksalta ja Hitleriltä tosi paljon avustusta tavaran muodossa ja kaikenlaista
apua, niin siitä ei ihan hirveästi painoteta, kun puhutaan siitä, että miten Suomi pystyy pistää kampoihin. Siitä puhutaan kuitenkin esimerkiksi koulukirjoissa, että ei se täysin tabu asia ole Suomessa. Ja Mä muistelen omilta kouluajoilta, että jotenkin Suomen sisällissota ja sitten se, että oltiin natsien kanssa liitossa, niin ne oli sellaisia aiheita, mitkä on jäänyt mieleen, että näistä ei puhuttu kovin paljon. Tai ainakin ne tuntui vaikealta silloin, niin kun opettaja niitä esitteli, että niitä jotenkin tosi hienovaraisesti lähdettiin käsittelemään. Et sittenhän sodan jälkeenhän Suomi oli sitten niin kuin neutraali valtio. Me ei oltu osa länttää eikä Neuvostoliittoa, ja sitten siinä piti pelata kolmiulotteista shakkia Neuvostoliiton kanssa, että pysytään hengissä. Ja mehän ollaan kaikki synnytty Neuvostoliiton aikana vielä, että se ei ole ehkä meille, mutta sitten niin kuin ollaan oltu vielä ihan taaperoita, kun se on hajonnut, niin, mutta mun käsitys on, että Neuvostoliiton vaikka kritisoimiseen liittyy paljon semmoista tabua. Neuvostoliitto ei pystynyt samalla tavalla kritisoida, mitä nykyään me pystytään kritisoida vaikka Venäjää. Et se on varmaan ollut aika iso tabu kanssa. niin, ja ihmiset pelkää, että me palataan niihin aikoihin ehkä, että Neuvostoliittoa ei saanut kritisoida paljon. Tällä hetkellä ainakin valtiotasolla niin vaikka Yhdysvallat on samanlainen, että ei niitä voi kritisoida oikein mistään, koska ovat liittolaisiamme ja suojelevat meitä Venäjältä, joka ennen oli Neuvostoliitto. Jep. Silleenhän se menee. Pienet joutuu aina kumartelemaan enemmän. Me ollaan ehkä sille maantieteellisesti vähän epäonnekkaassa paikassa, niin kukas se olikaan joku suomalainen sanoi, että jo silloin kun kumarretaan länteen, niin näytetään pyllyä itään. Ja toisinpäin. Niin, ja sitten toisinpäin, että siinä on vaikea olla välttämättä pyllistelyä johonkin suuntaan. Näin on. Tuli tärkeä olo. Suomessa ei ole kovin yleistä aloittaa keskusteluja tuntemattomien kanssa, eikö niin? Vai mikä on teidän kokemus? Se on ihan totta, mutta sattumalta just eilen me oltiin puolison kanssa kävelyllä tuolla Pikkuhuopalahdessa ja aloitettiin keskustelu tuntemattoman kanssa, koska siinä oli Lahden rannassa oli puu, johon ihmiset oli kotona pakastimessa tehnyt sellaisia jäämuotteja, tai niin kuin, että oli vaikka johonkin kulhoon laittanut vettä ja sitten se oli jäätynyt siihen ja ne oli sitten tuonut nämä jääpalikat niin kuin sinne rantaan ja ne oli ripustanut ne narulla siihen puuhun. Ja siinä vieressä oli itse asiassa Pikkuhuopalahti-seuran, olikohan se Pikkuhuopalahti-seura kai, se oli Pikkuhuopalahti-seura, puheenjohtaja. Ja hänen kanssaan alettiin juttelemaan siinä ja se oli erittäin miellyttävää. Saman reissun aikana vielä puhuin 2 tuntemattomalle teinille, jotka tuli siihen katsomaan sitä samaa puuta. Kerroin, että tämän nimi on ystävyyden puu ja siihen saa kai tehdä omia koristeita. Ja sitten vielä yhden kerran siinä matkan aikana oli mies ja poika ja ne oli kävellyt jo meidän ohi, niin sitten huusin niiden perään, että pääseekö tuosta sillalle, kun ne oli tullut sellaista polkua pitkin metsästä. Sitten ne vähän aikaa ei reagoinut, mutta sitten kääntyivät ja sanoi, että kyllä pääsee. Ja kaikki tuntui hyviltä tällaisilta vuorovaikutuksilta. Rohkaistuiko se siitä ekasta jotenkin, vai luulet sä, että ne olisi tapahtunut muutenkin? Ehdottomasti rohkaistuin ensimmäisestä. Mutta ei todellakaan puhuta kovin usein tuntemattomille, koska tämä nainen oli ensimmäinen tuntematon pikkuhuopalahtelainen, johon me tutustuttiin, ja me ollaan nyt asuttu siellä kuitenkin jo 1,5 vuotta. Onko tämä teidän mielestä kiva juttu tai minkälaisia hyviä ja huonoja puolia tässä on, että ihmiset ei puhu paljon? Se tuntuisi liian raskaalta,
jos työpäivän jälkeen vaikka on metrossa tai bussissa ja siinä pitäisi alkaa puhumaan jollekin tuntemattomalle, niin mä luulen, että ei toimi, mutta sitten kun on tuommoinen kaunis päivä, vaikka pyhäpäivä ja ihmiset on ulkona kävelemässä, niin miksei. Siinähän voi vaikka saada kaverin. Musta se on ihanaa, kun aamuisin voi vaan kuunnella jotain podcasteja tai mitä ikinä ja ei tarvitse sanoa yhtään mitään kellekään. Meidän yhteinen kaveri Tuomas, vaikka me opiskeltiin samassa paikassa ja me usein noustiin samaan bussiin aamuisin ja me oltiin molemmat tosi väsyneitä ja ei mitenkään aurinkoisia silloin, niin me sovittiin, että ei ole pakko jutella keskenään, että se voi vaan tulla istua mun viereen bussiin ja me voidaan vaan istua siinä ja kuunnella musiikkia, eikä tarvii jutella. Niin, kyllä siinä on mun mielestä hyviä puolia sillä tavalla, että ei aina tarvii olla puhumassa. Et se kyllä kuulostaisi raskaalta, jos jossain julkisissa tulisi silleen säännöllisesti ihmiset juttelemaan mulle. Mun elämäni ehkä hirveimpiä sellaisia pakokauhun tunteita on, jos on joku tosi pitkä lento alkamassa ja vieressä istuu joku ihminen, joka aloittaa keskustelun ja on vaikka amerikkalainen ja silleen tykkää jutella paljon ja sitä ajattelee, että voi ei, 9 tuntia pitää istua tässä nyt ja pakko yrittää keksiä jotain puheenaihetta ja tämä tulee olemaan niin raskasta. Mutta toisaalta sitten ei kukaan jaksa oikeasti jutella niin kauan, että jossain vaiheessa sitten vaan kun on kuulumiset vaihdettu niin, ja vähän tutustuttu, niin sitten aletaan tekemään omia juttuja. Käykö teille sitä, että tapaa semmoisen puolitutun kaupungilla ja sillä tavalla, että katseet kohtaa sillä tavalla, että kumpikaan ei pysty esittämään, että ei ole nähnyt, tunnistanut toista ja sitten on pakko vaan pysähtyä ja jäädä juttelemaan ja kysyä, että mitä kuuluu, vaikka tavallaan aistii, että kumpikaan ei haluaisi olla siinä keskustelussa, tai mulla tulee semmoinen olo, että kumpikaan ei haluaisi olla nyt tässä keskustelussa, mutta tässä nyt sitten ollaan, ja tässä nyt pitää jonkun aikaa jutella, ja sitten jatketaan matkaa. Mä oon ehkä semmoinen, että mä nautin siitä, että mä pääsen juttelemaan kenen tahansa kanssa. Mä luulen, että vuosien varrella mulle on ehkä kehittynyt semmoinen joku keskustelutaito, tai ehkä se on myös semmoinen mindsetti, ajattelutapa. Kaikissa ihmisissä on yllättäviä, mielenkiintoisia juttuja mun mielestä, tai melkein kaikissa, niin musta tuntuu, että jos osaa kysyä oikeita kysymyksiä, niin voi tulla yllättävän mielenkiintoisia keskusteluja. No toi kyllä auttaa, jos on lähtökohtaisesti kiinnostunut muista ihmisistä, jos on tosi utelias. Niin, mä oon ehkä. Mulla tulee nyt vähän semmoinen olo, että mä en ole hyvä ihminen. Kaikille tiedoksi, mä en ole ihminen, joka olisi kiinnostunut muista ihmisistä hirveän paljon. Mutta hyvä, että on olemassa teitä myös. Niin. En mäkään ehkä silleen lähtökohtaisesti kaikista ole kiinnostunut. Että. Eikä mullakaan siis, että tosiaan niin kuin sanoin, niin ehkä sen hetken läheisimmän ystävän kanssa oli tämä tilanne, että ei haluta jutella keskenään. Että se ei ole aina kyse siitä, että onko se ihminen tarpeeksi kiinnostava, vaan siitä, että haluuko jutella ylipäätänsä. Jotenkin mä toivon, että ihmiset ei luule, että suomalaisten kanssa ei saa keskustella. Mä uskon, että monet nauttii siitä, että heillä on ehkä ollut vähän, joillain on ehkä vähän semmoinen tylsä työ, missä ne ei hirveän paljon ehdi jutella ihmisten kanssa, ja mä uskon, että monet suomalaiset kyllä nauttii siitä, että jos ne pääsee keskustelemaan jonkun kanssa, ja mä uskon, että jos sen keskustelun itse aloittaa niin kuin oikeanlaisessa tilanteessa, niin kyllä monet alkaa juttelemaan, ja tähän vaikuttaa niin monet asiat. Esimerkiksi silloin, kun on lapsi, niin tämä muuttaa sitä dynamiikkaa aika paljon, koska musta tuntuu, että jos mulla on lapsi mukana, tämä kuulostaa ehkä, tai tämä voi kuulostaa ehkä vähän väärältä,
musta tuntuu, että ihmiset ehkä vähän helpommin rentoutuu mun seurassa, koska mulla on lapsi mukana. Jos mulla on lapsi mukana, niin mä todennäköisesti en lähde seuraamaan tätä henkilöä, jos mä aloitan hänen kanssa juttelun tai no ihmiset ajattelee, että no toi on jonkun vanhempi, se on todennäköisesti aika ok tyyppi. Et vaikuta uhkaavalta. Niin. Ja ehkä koiran mukana oleminen, niin se vaikuttaa asiaan. Ja tämä ei ollut ainoa syy, miksi hankin lapsen, tai itse asiassa mä en ajatellut tätä asiaa ollenkaan silloin, kun mä... Mitä sä ajattelit? Mikä sitä nyt yleensä on 35-vuotiaalla miehellä mielessä? Jos sulla ei ole koiraa tai lasta mukana, niin mistä sä alkaisit juttelemaan tuntemattoman ihmisen kanssa? Mikä tuntuisi siltä, että hei, nyt tää on luonteva keskustelu eikä mitenkään niin kuin erityisen kiusallista? Mä uskon, että on aika monia asioita, semmoisia yllättäviä asioita. Niitä voi olla kaupungilla. Siis kaupungilla tapahtuu paljon erilaisia asioita ja luonnossa tapahtuu. Jos ympärillä on luontoa, niin voi kommentoida sitä, että ehkä mä osaan nykyään poimia jonkun jutun, joka on ympärillä ja mä aloitan siitä keskustelun tai mä annan esimerkin. 10 vuotta sitten tai 20 vuotta sitten, jos jollain olisi ollut Star Wars-paita, mä olisin ajatellut, että mä tiedä mitään Star Warsista, mutta vaikka mä en muista melkein mitään Star Warsista, mä silti sanon, että tykkääkö sä Star Warsista, koska todennäköisesti se keskustelu lähtee rullaamaan siitä ja me löydetään joitain yhteisiä asioita, mitkä meitä molempia kiinnostaa. Me aletaan puhua ylipäätänsä elokuvista tai skifistä tai... Mä sanoisin, että siinä on vähintään kolikon heiton verran mahdollisuuksia, että sitten se toinen vaan vastaa silleen jotenkin, että ja joo, ja se ei niin kuin jatku mihinkään se keskustelu. Itse asiassa joku neuvoi mulle, että kannattaa kysyä kysymyksiä, jossa ei ole vain joo tai ei vastauksia. Ja niin mä jonkin verran teen sitä myös. Kuka on lempihahmosi Star Warsista? Niin. Mitäs vielä? Nyt onks joku paha? No, Seksi. No joo, jos haluat. Niin. Tatu, mikä on sun sukupuolielimen pituus? Missä yksiköissä? Semmoinen 100 mikroporonkusemaa. Voiko Suomessa puhua seksistä? Varmaan pitää olla ainakin sellaiset puhekumppanit, jotka tuntuu tosi turvallisilta ja niin kuin joiden seurassa on hirmu luontevaa olla, mutta ei nyt tuntemattomien kanssa tai työkavereiden kanssa tai jos on joku tämmöinen niin kuin virallinen yhteys, niin ei voi puhua. Mun mielestä me ei ainakaan puhuta keskenään seksistä. Ehkä korkeintaan, että sitä oli tai ei ole ollut. Halusitko sä puhua enemmän seksistä ystävien kanssa? Joo. Hyvä tietää. En ehkä tälleen YouTube-videoissa välttämättä niin paljon, mutta... Mä juttelin erään henkilön kanssa, joka kasvoi Afrikassa ja hän kertoi mulle, että hän kysyi hänen vanhemmilta teini-iässä jotain seksiin liittyvää ja ne vaan nauroi ja se oli ihan kielletty aihe heidän perheessä, mutta pitäisikö ihmisten ylipäätänsä puhua enemmän seksistä ehkä heidän lapsilleen tai teini-ikäiselle lapsilleen? Mä muistan, että kun mä olin nähnyt elokuvia, ehkä joku American Pie tai joku, missä näytettiin niitä niinku kohtauksia, missä vanhemmat pitäisi sen keskustelun niiden lasten kanssa, niin mä pelkäsin sitä koko mun teini-iän, että milloin se tulee se keskustelu. Ja mä olin niin helpottunut, että sitä keskustelua ei koskaan tullut.
Mutta mehän saatiin joululahjoiksi mun mielestä molemmat jotkut semmoiset vähän niin kuin seksivalistuskirjat, jotka oli vähän silleen tehty meidän ikäisille. Ja mun mielestä niissä oli kyllä paljon hyviä asioita ja mä luin sitä. Joo, mä luin. Sama juttu. Mäkin sain Lego-palikoista leopardikalsareihin kirjan. Musta tuntuu, saitkohan sä ton saman? Joo, mä luulen, että meillä oli kans toi. Musta tuntuu, että mä sain jonkun nössömmän version ehkä samana vuonna tai joskus seuraavana vuonna tai jotain. Mä itse asiassa nyt, kun muistelen omia noita keskusteluja, mitä vanhempien kanssa ei varsinaisesti ollut, mutta mulla ehkä oli sellainen tunne, että mun pitää kysyä niiltä jotain seksistä silleen, että tämä kuuluu asiaan. Ja sitten tosi nolostuneena kysyin äidiltä, että mikä on siemensyöksy. Ja äiti sanoi, että se on sitten, kun ei tule vain miehen peniksestä yksi siemen, vaan monta siementä. Näin mä muistan tämän. Sanoiko se oikeasti tolleen ehkä? No, ei varmaan just näillä sanoilla, mutta jotain tämän suuntaista. Ja sitten sanoin varmaan jotain, että jaha. Ja emme jutelleet sitten enempää. Mutta en tiedä. Se on siis, olisikohan se jopa parempi, jos, tätä on varmaan tutkittu, että onko hyödyllistä vai haitallista, mutta jos lapset näkis niiden vanhempien seksiä niin kuin ihan vauva-iästä asti, niin olisiko se sitten niin kuin helpompaa niille, että se tuntuisi luontevammalta? Olisi se varmaan vähemmän tabua ainakin. Mun mielestä mä oon kuullut, että ainakin joissain kulttuureissa, jossa ihmiset elää puoli vuotta jossain samassa jurtassa tai teltassa, niin sitten ei siellä välttämättä ole hirveästi vaihtoehtoja, niin kuin, että ei niin välttämättä ole hirveästi mitään siveys. Ehkä joku peitto. En mä tiedä, haluuks peittoakaan käyttää. Mutta se, että se ei olisi tabu, niin voisi itsessään olla ainakin hyvä. Voisi olla hyvä asia, todennäköisesti. Kiinnostavaa mun mielestä on kanssa, että miksi ne ylipäätänsä on tabuja. Tai että onko olemassa kulttuureita vaikka jossain, jotka on eristyksissä näistä meidän niin kuin länsimaista täysin tai meidän sivilisaatioista, joissa se ei ole tabu. Tai että onko se ollut joskus semmoisia kulttuureita? Mä oon ymmärtänyt, että näissä aikuistumisriiteissä niin perinteisesti tosi monissa kulttuureissa vanhemmat miehet ja vanhemmat naiset on antaneet neuvoja heidän teini-ikäisille lapsille, että miten kannattaa olla naisen kanssa. Ja mun mielestä olisi hyvä, jos me puhuttaisiin enemmän seksistä, ja on tosi tärkeää, että pariskunnat osaa puhua siitä, koska se voi sattua, jos sen tekee väärällä tavalla, ja se on ikävä asia, jos monesti siitä kivusta pääsisi aika helposti eroon, jos uskaltaisi sanoa, että kun sä teet tolleen, niin se sattuu, voisitko sä tehdä tällä tavalla, tai voitaisiko me tehdä esileikkiä vähän pidempää, ja mä tykkäisin esileikissä, että me tehdään tällä ja tällä tavalla, niin mä luulen, että monet nauttis seksistä enemmän. Mä oon kuullut, että jotkut koko elämänsä elää sillä, että seksi on heille kivuliasta, koska he ei ymmärrä tätä asiaa, kukaan ei ole opettanut heille, ja he ei osaa keskustella siitä heidän kumppanin kanssa. Aamen. No mun mielestä julkinen piereskely on aika iso tabu silleen, että vaikka sehän sinänsä nyt niin kuin se on vaan niin kuin ikävä haju, mikä siitä tulee, mutta eihän se niin kuin ole oikeasti mitenkään vaarallista. Varmaan röyhtäily samalla lailla, niin mä oon iloinen, että mä oon alkanut harrastamaan tätä niin kuin paljon rohkeammin. Se on setääntymisen merkki. Mun mielestä kaikissa julkisissa vessoissa pitää olla kova ääninen musiikki. No se on totta, koska siinä ei niin kuin pääse siitä tilanteesta pois. Mutta jos on kadulla, niin sitten vaan jatkaa kävelyä. Onko sun naisystävä iloinen siitä,
että sä oot vapautunut tällä osastolla? Ehkä niin kuin teoreettisemmin, kun on selailu jotain somea, niin mun mielestä on tullut siis videoita, joissa ainakin väitetään, että se on joku tämmöinen todella niin kuin syvän luottamuksen merkki, että jos uskaltaa piereskellä kumppanin läsnä ollessa ja varmaan röyhtäillä ja mitä muita ruumiin toimintoja nyt voi ollakaan. Siis kakkaaminen on ainakin tosi pelottavaa Kyllä. kumppanin silleen semmoisella tai siis varsinkin näkö, mutta ehkä kuulo etäisyydellä. Mä muistan, että sä Max opetit joskus, sä olit ehkä teini silloin, että kannattaa laittaa pari tai semmoista siivua sinne pohjalle, niin sitten se lätsähdys laimenee tehokkaasti. No. Onko se sitä, että siinä on haavoittuvassa tilassa ja niin kuin ei pääse vaikka saalistajia karkuun juoksemaan siinä sen toimituksen aikana? Joo, kaikilla on aina joku evolutiivinen selitys. Aina on. Mä huomasin, että mä laitan oven lukkoon, jos mä kakkaan. Jos kakkaan, mä en halua paljastaa, että kakkaanko mä oikeasti. Mutta yksi juttu, minkä mä opin on, että jos mä puhun samaan aikaan, kun mä pinnistän, niin siitä paljastuu, koska jos mun vaimo kysyy multa jotain ja mä oon vessassa, että hei, sopiiko sulle, että tehdään tätä ruokaa illalliseksi, niin mä sanon, joo, kyllä mä tykkään siitä. Niin sit paljastuu ja sit mun vaimo nauraa mulle. Kerran kävi tälleen. Mutta sehän on hyvä, että nauraa eikä vaikka ole mitenkään, että hyi tai niinku solvaa sua siitä tai mitä soimaa. Niin. Hyviä suomalaisia sanoja. Solvata ja soimata. Niin. Toi soimataan, en osaisi käyttää lauseessa. Ehkä tämän jäljiltä osaisin ainakin tämmöisessä kakkaamisen yhteydessä. Joo, sehän on semmoista nuhtelua, mutta siinä on joku oma nyanssiero tai tunneero. Joo. Tuleeko Suomi siitä? Soimatta. En osaa sanoa. En sano juuta enkä jata. Tuoksuuko sun pierot sun mielestä hyvältä? Vaihtelevasti. Kyllä niin kuin sanotaan, että ei ehkä miellyttävältä välttämättä, mutta no Max. Muille siis, miellyttävältä vai sulle? Tai siis niin kuin, ei välttämättä aina itsellekään. Tai siis silleen, niin kuin, ei ole samalla tavalla miellyttävä niin kuin vaikka joku hyvä shampoo tai deodorantti. Mutta niin kuin, mä sanoisin silti, että hyvältä. Mä haluan, että tämä julkaistaan, tämä mun seuraava sanoma. 90% mun pieruista haisee mulle hyvältä. Mitä pitää syödä, että tulee paremman tuoksuisia pieruja? Joo. Oletteko te tutkinut asiaa? Onko se helpompi miettiä, että mistä tulee pahanhajuisia? Mullekin kääntyy aivot tolleen päin. Joo. En mä tiedä, mikä niin kuin toisi hyvää hajua. Voiko joku taatelit? Mutta puhut sä nyt hyvää hajua sulle vai koko yleisölle? Totta. Mun mielestä ne on kaksi tosi eri asiaa. Mä mietin yleisölle. Mitä te luulette, että jos tulisi täsmälleen sama kaasukoostumus, mutta se ei tulisi musta, vaan toisesta ihmisestä, ja niin haisisiko se sit helposti pahalta verrattuna siihen, mikä tulisi itsestään? Ihan varmasti joo, kyllä. Aika kiinnostavaa. Joo. Onkohan, toivottavasti tätä on tutkittu. Onko jos ei, evolutiivinen näkökulma, että varmaan onko oma keho turvallinen ja että mikä sieltä tulee ulos, niin ei voi vahingoittaa itseä samalla lailla kuin se, mikä tulee ulos toisen kehosta. Ehkä se muuttaa sitä kaasupilven muotoa ja sillä tavalla se voi aiheuttaa erilaisen kokemuksen. Okei, olisiko tähän hyvä lopettaa? Kiitos tästä keskustelusta. Kommentoikaa alas teidän pieruistanne. Mikä hymiö sopii tähän videoon? Mikä hymiö kuvaa parhaiten sun viimeisintä pierua?